Kiitos mun Patreon-jäsenille kanavan tukemisesta. Moi ja tervetuloa taas uudelle videolle. Tänään mä kuvaankin täältä Amsterdamista. Mä oon siis täällä päkkärillä. Tästä ei nyt hirveästi näy tätä mun taustaa, mutta siis tosiaan joo, tää on toinen kerta, kun mä kuvaan tän. Mulla on ollut vähän ongelmia mikkien kanssa, mutta mä toivon, että tää nyt menee ihan putkeen. Mä oon ottanut vähän viiniä, niin mulla on vähän sellainen relax-fiilis. Eli toivotaan, että tää menee ihan ok. Mutta siis tosiaan mulla on tänään teille tämmönen kreikkalainen henkirikostapaus kerrottavaksi. Ja tää on melko tuore tapaus ja tää on saanut aika paljon kansainvälistäkin huomiota. Mutta mä itse kuulin tästä vasta, kun mun tuttu vinkkasi mulle tästä keissistä. Mutta on mun mielestä tosi mielenkiintoinen tapaus. Ja mulla tulee tästä mieleen pari muuta keissiä, mistä mä oon kertonut mun kanavalla. Ja mä itse asiassa mielellään kuulisin, että tuleeko teille mieleen tästä joku keissi. Mutta ennen kuin jatketaan, niin jos sä tykkäät näistä mun videoista, niin paina ihmeessä tuota tykkäysnappulaa tuossa alhaalla. Ja jos sä haluat aina ilmoituksen, kun multa tulee uusi video, niin muista tilaa mun kanavaa ja laittaa sieltä kellon kuvasta ilmoitukset päälle. Ja jos sua kiinnostaa, niin mulla on myös englanninkielinen kanava, minne mä yritän nyt tässä piakkoin saada jotain uutta julkaisua. Mutta nyt pidemmittä puheitta, niin mennään itse videon aiheeseen. Kreikassa Ateenan Glykanera kaupunginosassa 11. päivä toukokuuta vuonna 2021 tämmöinen 32-vuotias helikopterilentäjä nimeltä Babis Anagnostopoulos soitti hätäkeskukseen. Sori, mä sanon ton nimen tosi väärin. Mä laitan sen tohon screenille, niin sä voit itse yrittää sen ruudun toisella puolella kokeilla sanoa, että tää ei jotenkaan, sua ei taivu sillain. Mä osaisin sanoa ton kunnolla, mutta anyway, Babis soitti hätäkeskukseen kello 6.12 tiistai aamuna. Ja Babis, jonka suu ja silmät oli peitetty ilmastointiteipillä, oli onnistunut vaivoin näppäillä hätäkeskuksen numeron nenällään. Mutta kun hätäkeskuksesta sitten vastattiin, niin hänen oli todella vaikea ilmoittaa, että mikä oli hätänä, koska tosiaan hänen suu oli peitetty. Hätäkeskuksen nauhoituksella kuuluu miehen ääni, joka sanoo niin kuin huutaen sanoja, mutta niistä on ainakin mun mielestä vaikea saada selvää. Toki mä en osaa kreikkaa, niin varmasti myös siksi. Mutta jotenkin siellä hätäkeskuksessa kuitenkin ymmärrettiin, että soittajalla oli hätä ja paikalle tarvittiin poliisi. Ja koska tämä Glykanera sijaitsee tiheään asutulla alueella lähellä Ateenan keskustaa, niin poliisilla ei kestänyt kauaa saapua paikalle. Babis oli soittanut myös naapurissa asuvalle tuttava pariskunnalle, mutta pariskunnan vaimo oli paniikissa sulkenut puhelimen ja oli sitten herättänyt aviomiehensä. Ja kun hän sitten soitti tälle Babisille takaisin, niin poliisi oli saapunut jo paikalle. Tämä Glykanera on siis tämmöinen hyvämaineinen asuinalue Ateenan suurkaupungin koillisosassa, minne tämmöinen nuori pariskunta Caroline ja Babis olivat muuttaneet noin pari vuotta aikaisemmin, vähän sen jälkeen kun he olivat menneet naimisiin. Babis työskenteli helikopterilentäjänä ja hänen vaimo Caroline oli yliopistolla kirjoilla, mutta koska heillä oli 11 kuukautta vanha tytär, Caroline hoiti tytärtään kotona ja opiskelut oli tauolla. No kun poliisi saapui heidän asunnolleen, heitä vastassa oli todella järkyttävä näky. Molemmat vanhemmat ja tytär löytyi pariskunnan makuuhuoneesta. Babis oli sängyn vieressä lattialla, käsiraudoilla sänkyyn kahlittuna ja hänen silmät ja suu oli tosiaan peitetty ilmastointiteipillä. Sängyssä miehen vieressä makasi hänen kuollut vaimo Caroline raajat sidottuna ja pariskunnan tytär oli asetettu Carolinen ruumiin päälle. Ja poliisi on kommentoinut myöhemmin tätä näkyä niin, että heitä oli erityisesti järkyttänyt nähdä se, että kuinka tämä pariskunnan pieni lapsi itki ja yritti tökkien herättää äitiään. Kun poliisi sitten tutki koko asunnon tarkastaakseen, että siellä ei ollut enää ketään, he löysivät perheen koiran kuolleena asunnon portaiden kaiteesta kaulapannasta roikkumassa. Asunnossa oli tavaroita hujan hajan ja kun Babisilta sitten poistettiin siteet, hän pystyi kertoa poliisille, että mitä heidän asunnossaan oli oikein sinä iltana tapahtunut. Hän kertoi, että noin puoli viiden aikaan aamuyöllä
3 aseistautunutta miestä oli tunkeutunut heidän asuntoonsa ja olivat sitoneet heidät molemmat, eli Carolinen ja hänet, Babisin, ja kysyivät, että missä pariskunta säilytti rahojaan. Yksi näistä murtautujista oli jopa painanut aseen heidän lapsen päätä vasten saadakseen vanhemmat puhumaan. Babis sanoi, että hän oli kertonut heti, että missä he säilyttivät rahojaan, mutta Caroline oli taas suuttunut ja oli hyökännyt varkaiden kimppuun. Ja tästä kehkeytyneen kamppailun tai tappelun seurauksena Caroline oli kuristettu kuoliaaksi. Babis ei pystynyt kertoa murtautujista muuta kuin sen, että he olivat ulkomaalaisia, joko georgialaisia tai albaanialaisia. No, uutinen murrosta ja Carolinen surmasta kiri nopeasti ympäri maan, ja ajatus siitä, että nuoren pariskunnan elämä tuhottiin yhdessä yössä näin hirvittävällä tavalla, ja se, että tämä teko oli ollut jotenkin tarpeettoman julma, että ryöstäjät olivat tappaneet pienen lapsen äidin ja perheen koiran, niin tämän teon raakalaismaisuus järkytti monia, ja poliisi lähtikin tutkimaan tätä tapausta todella tehokkaasti, ja he työskentelivät kellon ympäri saadakseen tekijät kiinni mahdollisimman nopeasti. Babis oli totta kai kokenut kovan järkytyksen. Hän oli yhdessä yössä menettänyt rakkaan vaimonsa, ja kaiken surun keskellä hänen täytyy kuitenkin jotenkin pystyä hoitaa pientä lastaan, joka ei vielä varmasti ymmärtänyt, että mitä oli tapahtunut, mutta mä voin kuvitella, että hän varmasti aisti, että jotain oli muuttunut, ja että äidin tuttu tuoksu, ääni ja syli oli kadonnut. Koska tämä tapaus puhututti ihmisiä todella paljon, niin se sai myös todella laajasti mediahuomiota. Ja lehdistö lähestyi Babisia ja kysyi häneltä aktiivisesti lausuntoa tästä tapahtuneesta. Ja Babis antoi muutamia haastatteluja, missä hän sanoi, että tämä tapaus oli niin hirvittävä, että sitä oli vaikea sanoin kuvailla. Että näin ei pitäisi käydä kenellekään. Mutta hän kuitenkin uskoi, että poliisi saisi tekijät selville, jotta kenenkään muun ei tarvitsisi koskaan kokea mitään näin hirveätä. Vain 5 päivää Carolinen kuolemasta poliisi tekikin jo ensimmäisen pidätyksen, mutta ennen kuin mä kerron siitä, niin mä voisin kertoa vähän enemmän molemmista näistä Carolinista ja Babisista ja heidän suhteestaan. Eli Caroline Crouch syntyi Ateenassa 12. päivä heinäkuuta vuonna 2001 britti-isälle David Crouchille ja filippiiniläisäidille Susan de la Cuestalle. Carolinen isä oli ammatiltaan insinööri ja oli tehnyt pitkän uran korkeassa virassa tämmöisessä öljy- ja maakaasufirmassa. Vuonna 2003, kun Caroline oli vain 2-vuotias, tytön vanhemmat päättivät muuttaa pienelle Alonnisoksen saarelle, missä Wikipedian mukaan asuu vajaa 3000 asukasta. Ja totta kai, kun on kyse tämmöisestä näin pienestä paikkakunnasta, niin kaikki saarella tunsivat tai ainakin tiesivät toisensa. Caroline kasvoi ja varttui saarella. Hän kävi siellä koulut ja sai ystäviä, ja näiden ohella niin hän harrasti potkunyrkkeilyä, sukeltamista ja uimista. Ja häntä on kuvattu tämmöiseksi aurinkoiseksi, sosiaaliseksi, ystävälliseksi ja pidetyksi nuoreksi naiseksi. Hän oli mun mielestä myös todella tämmöinen kaunis nuori nainen, joten ei ole mitenkään ihme, että kun vuonna 2017 saarella pidettiin pitkäperjantain kunniaksi kynttiläparaati, siellä lomalla ollut Babis iski silmänsä Carolineen. Caroline oli tuolloin vain 15-vuotias ja Babis oli jo tässä vaiheessa 28-vuotias. Ja mä en tiedä, mitä mieltä te olette tämmöisestä ikäerosta. Ilmeisesti Kreikassa, mä vähän googlailin, niin ilmeisesti Kreikassa suostumusikä on 15V, mutta mulle toi silti kuulostaa aika kamalalta. Et mun mielestä 15-vuotias on kuitenkin ihan lapsi vielä. Ja no, se mä ymmärrän, että 15-vuotias tyttö tai poika niin ei varmasti ymmärrä välttämättä, että mikä tämmöisessä ikäerossa on outoa, mutta mun on vaikea ymmärtää, että miten tämä mies on ollut lähes 30-vuotiaana ihastunut 15-vuotiaan tyttöön. Et oli suostumusikä mikä tahansa, niin mun mielestä se on kyllä vähän outoa. Ja mä itse asiassa kysyin yhdeltä mun tutulta mun ikäiseltä mieheltä, ja tuosta niin hänkin oli kyllä ihan samaa mieltä, että siinä on jotain outoa, että kun siinä on jo tämä iän ja kokemuksen takia tämmöinen vääristynyt valtasuhde. Mutta joo, näin siinä siis kävi, ja mä en tiedä minkä takia Carolinen vanhemmat ja hänen lähipiiri oli ihan ok tämän jutun kanssa, mutta ehkä he ajattelivat, että tällä miehellä oli hyvä ammatti, hän tuli hyvin toimeen,
ja oli myös hyvän näköinen, että se riitti, että mulla ei ollut väliä. Tai ehkä Caroline oli niin ensimmäisen rakkauden vietävänä, että häntä ei voitu estää. Et koska suostumusikä oli 15, niin lain mukaan heidän suhteessa ei ollut mitään väärää. Et sen takia kenelläkään ei voinut olla oikeastaan siihen mitään sanomista. Mutta oli miten oli, pian tapaamisen jälkeen he alkoivat seurustella ja vuoden jälkeen Babis kosi Carolinea. Caroline vastasi myöntävästi ja 3 päivää siitä, kun Caroline täytti 18 vuotta, he menivät naimisiin. Vaikka Kreikassa naimisiin meno on yleensä tämmöinen iso juttu, jota juhlitaan koko suvun voimin isoin menoin, Caroline ja Babis päättivät tehdä toisin. Ja heidät vihittiin Portugalin reissulla 15. kesäkuuta vuonna 2019. Ja tämä vihkimistilaisuus pidettiin rannalla ja paikan päällä taisi olla vain valokuvaaja ja pappi. Ja toki tämän pariskunnan omaiset olivat yllättyneitä siitä, että nämä nuoret olivat päättäneet karata naimisiin, mutta ehkä koska Carolinen vanhemmat eivät kumpikaan olleet alun perin Kreikasta, niin ehkä sen takia he eivät olleet tässä asiasta sen kummemmin pahoillaan, vaan he halusivat tukea tätä pariskuntaa heidän päätöksessään. No pian häiden jälkeen Babis ja Caroline muuttivat Ateenaan Glykaneran asuinalueelle, mistä he vuokrasivat kauniin 3-kerroksisen asunnon ja päättivät yrittää lasta. Loppukesästä 2019 Caroline huomasi tulleensa raskaaksi, mutta vain 3 kuukauden päästä tästä marraskuussa raskaus päättyi keskenmenoon. Näihin aikoihin Babis oli alkanut myös olla huolissaan Carolineista. Hän epäili, että ehkä Caroline kärsi raskauden jälkeisestä masennuksesta. Ja jossain vaiheessa tilanne meni niin vakavaksi, että Babis päätti hankkia vaimolleen apua. Ja hän ottikin yhteyttä terapeuttiin, jonka luona Caroline alkoi käydä säännöllisesti. Ja ilmeisesti myös Babis kävi terapeutilla silloin tällöin. Ja mitä mä ymmärsin lähteistä, niin he kävivät tällä terapeutilla noin 3 kuukauden ajan. No pian tästä Caroline tuli uudelleen raskaaksi ja pariskunnalle syntyi tyttö kesällä 2020. He olivat myös näihin aikoihin suunnitelleet oman talon rakentamista ja Carolinen äiti Susan oli lahjoittanut heille 50 000 euroa sitä varten, että kun sopiva tontti löytyisi, niin he voisivat aloittaa rakennushommat saman tien. Ja vain vajaa viikko ennen Carolinen surmaa, Babis oli itse asiassa löytänyt heille täydellisen tontin ja kaupat oli jo tehty. Eli kaiken kaikkiaan nuorella perheellä oli vakaa elämäntilanne ja selvät suunnitelmat. Mutta sitten heidän asuntoon murtauduttiin ja kaikki muuttui. No niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin vaikka Babis ei osannut kertoa kovinkaan paljon asuntoon murtautuneista tyypeistä, niin hän pystyi sanoa sen verran, että murtautujat olivat olleet ulkomaalaisia, just joko albanialaisia tai georgialaisia. Ja kun tieto epäiltyjen kansallisuudesta vuodettiin julkisuuteen, paikalliset olivat raivoissaan. Ajatus siitä, että ulkomaalaiset olivat tämän teon takana, tuntui kreikkalaisista todella törkeältä ja sai paikalliset kääntymään ulkomaalaisia, etenkin just albanialaisia ja georgialaisia vastaan. Juttua lähti tutkimaan Kreikan poliisin henkirikosyksikkö ja vihjeestä, joka johtaisi syyllisten pidättämiseen, luvattiin 300 000 euron palkkio. Kun 5 päivän päästä Carolinen kuolemasta, poliisi sitten ilmoitti pidättäneensä 43-vuotiaan georgialaisen miehen Kreikan rajalta. Ja tässä samassa ilmoitettiin, että tämä mies oli ollut juuri aikeissa paeta maasta väärennetyllä passilla, niin kaikki olivat varmoja siitä, että tekijä oli nyt saatu kiinni. Tätä Bulgariaan pyrkinyttä miestä kuulusteltiin useiden päivien ajan ja häntä oli ilmeisesti myös pahoinpidelty tunnustuksen saamiseksi. Häneltä oli myös otettu totta kai DNA-tunniste, sormenjäljet ja kämmenenjäljet, jotta niitä voitaisiin verrata asunnosta löytyneisiin jälkiin. Mutta tämä pidätetty mies ei pahoinpitelyistä huolimatta kuitenkaan missään vaiheessa tunnustanut. Ja vaikka hänellä oli kyllä kontollaan aikaisempia murtoja ja väkivaltarikoksia, hän ei ollut kuitenkaan syyllistynyt henkirikokseen. Ja moni alkoikin miettiä, että olikohan poliisin hallussa sittenkään oikea mies. Että oli ihan eri asia ryöstää tai pahoinpidellä joku, kuin riistää toiselta henki. Kun poliisille sitten selvisi, että tätä miestä ei pystytty yhdistämään rikokseen millään tavalla, että hänen DNAta, sormenjälkiä, mitään häneen liittyvää ei löytynyt sieltä rikospaikalta, hänet päästettiin menemään. Ja poliisi joutui alkaa pohtia tätä tapausta jälleen alusta asti.
Mutta he olivat kyllä saaneet joitain mielenkiintoisia seikkoja tutkinnassa selville, mutta ennen kuin mä kerron niistä, niin mä voisin käydä vähän läpi sitä, että miten Babis jaksoi kaiken tämän keskellä. Eli Babis esiintyi paljon julkisuudessa ja postasi todella paljon someen, ja tämä huomattiin myös kansalaisten ja median taholta. Ja esim. Medialle tuli tavaksi olla mieheen yhteydessä esim. Instagramin kautta, koska he tiesivät, että mies vietti paljon aikaa somealustoilla, ja sitä kautta hänen oli helpoin saada yhteyttä. Babis kommentoi tätä medianäkyvyyttään niin, että tämä oli hänen keino pitää tapaus ihmisten mielessä, ja näin hän yritti edesauttaa tutkinnan etenemistä. 17. päivä kesäkuuta, eli vähän yli kuukausi Carolinen kuolemasta, hänelle pidettiin muistotilaisuus Alonnisoksen saarella. Paikalle tuli perhettä, sukulaisia ja ystäviä, mutta myös heidän lisäksi paljon saaren asukkaita ja median edustajia. Babis saapui muistotilaisuuteen pieni tytär sylissään ja Carolinen vanhemmat tukenaan, ja tilaisuus oli kaunis ja koskettava. Sinä päivänä poliisi oli kuitenkin tehnyt tapauksessa läpimurron, ja kesken tilaisuuden paikalle saapui pari poliisia, jotka vetivät Babisin syrjään ja kertoivat hänelle, että he uskoivat saaneensa tekijän kiinni, ja pyysivät, että Babis lähtisi saman tien heidän mukaan tunnistamaan kiinni otettua henkilöä. Ehkä edellisestä pidätyksestä viisaantuneena poliisi halusi, että Babis pitäisi matalaa profiilia, eikä kertoisi kenellekään mitään ennen kuin poliisi pystyisi varmistamaan, että heillä oli oikea henkilö kiinni. Babis suostui poliisien pyyntöön ja hän kertoi vain Carolinen äidille, että minkä takia hänen piti poistua paikalta kesken kaiken. Ja tästä tilanteesta on median tallentamaa videokuvaa, ja siinä näkyy, kun Babis menee Susanin luokse ja halaa häntä pitkään ja lähtee sitten poliisin mukaan. Kun Babis sitten saapui poliisiasemalle, hänelle kerrottiinkin jotain todella yllättävää, että poliisi epäilikin häntä vaimonsa surmaamisesta ja murron lavastuksesta. Ja seuraavien tuntien aikana poliisi kertoi Babisille, miten he olivat saaneet asian selville. Poliisia oli jatkuvasti ihmetyttänyt muutama seikka. Ensinnäkin asunnossa ei ollut mitään murron merkkejä. Babis oli kertonut poliisille, että murtovarkaat olivat tulleet asuntoon sisään alakerran pikkuikkunan kautta, mutta kun poliisi sitten tutki tätä ikkunaa, niin sitä ei ollut rikottu, siinä ei ollut mitään murtautumisen merkkejä tai ylipäätään mitään merkkejä siitä, että joku olisi tullut sitä kautta asuntoon sisään. Toinen asia, mikä oli hämmästyttänyt poliisia, oli se, että murtautujista ei ollut jäänyt asuntoon yhtään mitään jälkiä, vaikka paikat olivat olleet hujan hajan, ja Babis oli kertonut Carolinen kamppaileen yhden tunkeutujan kanssa. Että miten voi olla, että edes tästä miehestä ei ollut jäänyt mitään jälkiä asuntoon, ei edes Carolinen kynsien alle. Ja koko asunnosta ei siis löytynyt yhtään vieraalle ihmiselle kuuluvaa sormen tai kämmenen jälkeä, hiusta, ei mitään eritteitä, ei kengän jälkeä, ei murron merkkejä, ei yksinkertaisesti yhtään mitään. Ja saatuaan tämän selville, niin poliisi alkoikin pohtia sitä vaihtoehtoa, että ehkä asuntoon ei ollutkaan murtautunut ketään. Että jos murrosta ei ollut mitään näyttöä ja ainoa, joka oli nähnyt murtovarkaat, oli eloon jäänyt aviomies, niin se oli heistä vähän epäilyttävää. Kun he sitten saivat selville, että kello 1.20 yöllä, eli 3 tuntia ennen murtoa, asunnon turvakameran muistikortti oli poistettu, alkoi asia näyttää hyvin epäilyttävältä Babisin kannalta. Poliisi kertoi, että heidän kokemuksen mukaan turvakamerat poistettiin murtojen yhteydessä kokonaisina, eli koko laite revittiin irti ja otettiin varmuuden vuoksi mukaan. Joten se, että joku oli irrottanut muistikortin, kuulosti heistä vähän oudolta. Poliisi oli jututtanut myös pariskunnan naapureita siitä, että olivatko he kenties nähneet tai kuulleet mitään sinä yönä, ja vain pariskunnan seinänaapurissa asuneen pariskunnan vaimo kertoi kuulleensa jotain, mutta hän kertoi heränneensä noin kello 4 aikaan yöllä outoihin ääniin ja kuulleensa uhrin asunnosta itkua. Kaikista raskauttavin todiste Babisia vastaan tuli kuitenkin miehen omasta kännykästä ja uhrin aktiivisuusrannekkeesta, nimittäin Carolinen rannekkeen sykemittarin mukaan kello 4.11, eli melkein 20 minuuttia ennen kuin murtautujat olivat Babisin mukaan tunkeutuneet asuntoon, Carolinen syke oli kohonnut hetkeksi todella korkealle ja oli sitten hidastunut
ja pysähtynyt täysin. Eli aktiivisuusranneke oli tallentanut naisen tarkan kuolinajan kohdan. Babis oli väittänyt, että Caroline oli kuollut kamppailtuaan murtovarkaan kanssa, mutta se, että naisessa ei ollut mitään merkkejä käydystä kamppailusta ja että syke oli ollut koholla vain hetken, kertoi kyllä omaa tarinaa. Poliisi uskoikin, että nainen oli tukehdutettu hänen nukkuessa. Babis oli myös kertonut poliisille, että kun hänet oli sidottu, hän oli menettänyt tajuntansa joksikin aikaa ja oli pystynyt soittaa apua vasta, kun hän oli tullut tajuihinsa, eli joskus siinä kuuden aikoihin, että hänen oli onnistunut näppäillä hätänumero nenällään ja soittaa sitten hätäkeskukseen. Poliisi pystyi kuitenkin selvittämään miehen kännykästä, että tämä mies oli ollut aktiivinen ja oli käyttänyt kännykkänsä sovelluksia ja oli myös liikkunut ympäri taloa samaan aikaan, kun hänen oman kertomuksensa mukaan hän makasi tajuttomana makuuhuoneen lattialle. Sitä paitsi juttua tutkinut poliisi oli yrittänyt useita kertoja näppäillä hätänumeron nenällään, eikä hän ollut onnistunut siinä kertaakaan, vahvistaen epäilystä siitä, että miehen kertomus ei ollut totta. Viimeinen niitti miestä vastaan oli Carolinen päiväkirjat ja poliisiin yhteyttä ottaneen terapeutin kertomus pariskunnan avioliitosta. Ja niin kuin mä kerroin aikaisemmin, Caroline oli alkanut käydä terapeutilla keskenmenon jälkeen ja tämä terapeutti oli ollut ainoa henkilö, jolle Caroline oli uskoutunut avioliittonsa vaikeuksista ja halustaan jättää Babis. Hän oli kertonut, että vaikka heidän suhde saattoi näyttää tämmöiseltä hyvältä ja täydelliseltä ulkoapäin, niin hän oli oikeasti todella onneton ja halusi jättää Babisin ja tunsi muutenkin olevansa kuin häkkilintu. Caroline myös piti miestään manipuloivana, omistushaluisena ja kontrolloivana ja koki, että hänet oli eristetty täysin perheestä ja ystävistä, että hän oli jumissa vähän niin kuin vankina kodissaan eikä hänellä ollut omaa rahaa, joten hän oli täysin riippuvainen miehestään. Babis myös halusi jatkuvasti tietää, että missä hän oli ja kaiken, että mitä hän teki. Ja hän oli myös asentanut Carolinen puhelimeen sovelluksen, minkä kautta hän pystyisi jatkuvasti seuraamaan, että missä Caroline milloinkin oli. Carolinen piti myös aina pyytää mieheltään lupaa saada lähteä omille menoille. Ja niinä harvoina kertoina, kun hän pääsi käymään jossain, hänen piti siis pyytää mieheltään rahaa. Ja varmistaakseen, että nainen oli aina hänen hallinnassaan, niin Babisilla oli tapana soittaa Carolinelle joku tämmöinen tuttu taksikuski koko illaksi. Caroline oli siis kertonut terapeutilleen haluavansa muuttaa pois miehen luota, ja että häntä ei niinkään ollut koskaan masentanut raskauden keskeytyminen, vaan suhde Babisin kanssa. Caroline oli myös kertonut terapeutille epäilevänsä, että Babisilla oli avioliiton ulkopuolisia suhteita, ja mitä mä ymmärsin näistä lähteistä, niin Babis oli jo heidän lyhyen yhdessäolon aikana niin jäänyt kiinni pettämisestä useita kertoja, eli hänellä oli ollut salasuhteita samassa työpaikassa olleiden naisten kanssa. Kun poliisit sitten tutki Carolinen päiväkirjoja, niin hänen päiväkirjamerkinnät tukivat terapeutin kertomuksia, ja tämä terapeutti kertoikin poliisille, että pian Carolinen kuoltua ja poliisitutkinnan alettua hän alkoi saada tuntemattomana pysytelleeltä henkilöltä uhkaavia puheluita, missä hänet kysyttiin, että oliko hän kertonut poliisille hänen ja Carolinen keskusteluista, ja tämä soittaja oli myös uhannut tappaa tämän terapeutin. Kuitenkin pelostaan huolimatta ja varmaan etenkin näiden soittojen jälkeen tämä terapeutti oli päättänyt ottaa poliisiin yhteyttä ja kertoa kaiken. Poliisi uskoi, että murha-aamua edeltävänä iltana Caroline ja Babis olivat riidelleet, ja Caroline oli sanonut haluavansa jättää Babisin. Carolinen kännykästä näkyi, että hän oli etsinyt itselleen ja tyttärelleen sinä iltana hotellihuonetta, ja hän oli myös lähettänyt ystävälleen viestin, missä hän oli sanonut jättävänsä Babisin. Poliisi uskoi, että tilanne oli kuitenkin jostain syystä rauhoittunut, ja Carolinen mentyä nukkumaan, Babis oli alkanut lavastaa murtoa. Kello 1.20 hän kävi irroittamassa asunnon turvakameroiden muistikortin ja vähän 4 jälkeen aamuyöllä hän oli astunut makuuhuoneeseen, missä Caroline nukkui ja tukehdutti hänet kuoliaaksi. Tämän jälkeen hän tappoi perheen koiran ja asetteli sen kaulapannasta roikkumaan portaiden kaiteesta ja viskoi lopuksi tavaroita hujan hajan, jotta näyttäisi siltä, että asuntoon oli murtauduttu. Ja sen jälkeen hän vielä sitoi vaimonsa raajat, odotti sopivaa hetkeä soittaa hätäkeskukseen, lavasti oman tilanteensa ja jäi odottamaan viranomaisten saapumista.
Kun Babisille oli kerrottu, että minkä takia häntä epäiltiin vaimonsa surmasta, hän tunnusti tappaneensa vaimonsa, mutta hän kertoi poliisille oman version tapahtumista. Hän kertoi, että hän oli kokenut, ettei hänellä ollut muuta vaihtoehtoa. Että hän myönsi, että he olivat tapelleet illalla ennen surmaa ja kiistelleet tyttärensä huoltajuudesta, mutta hänen mukaan riidan aikana Caroline oli tarttunut heidän tyttärensä sillain todella kovakouraisesti ja oli sitten viskanut tytön kehtoon, minkä jälkeen Caroline oli hyökännyt hänen kimppuunsa, eli lyönyt ja tönnyt häntä ja käskenyt poistua heidän yhteisestä asunnostaan. Babis kertoi, että hän oli siinä sitten raivostunut niin silmittömästi, että hänellä oli mennyt vähän niin kuin vintti pimeäksi, minkä jälkeen hän oli kuristanut vaimonsa kuoliaaksi ja lavastanut murtautumisen. Hän myös lisäsi, että Caroline oli hänestä huono äiti, että lapselle ei ollut hyväksi olla Carolinen hoidossa ja kasvatettavana, eli vähän niin kuin, että hän oli tappanut Carolinen suojellakseen tytärtään. Perheen koiran taposta hän kertoi sillä tavalla, että hän oli tappanut tämän 7 kuukautta vanhan koiran harhauttaakseen poliisia. Että hän oli ajatellut, että poliisi ei mitenkään uskoisi, että hän olisi kykeneväinen tämmöiseen tekoon, minkä takia poliisi uskoisi, että tekijän olisi pakko olla joku perheen ulkopuolinen henkilö. No, kuulustelun päätteeksi Babis pidätettiin ja miestä vastaan nostettiin syytteet taposta, joka oli toteutettu vakaasti harkiten. Tämän lisäksi häntä syytettiin eläinrääkkäyksestä, poliisin harhauttamisesta ja valheellisesta todistuksesta. Toukokuun 16. päivä vuonna 2012, eli melkein tasan vuosi Carolinen kuolemasta, Babis todettiin syylliseksi kaikkiin syytteisiin ja hän sai elinkautisen vankeusrangaistuksen ja sen lisäksi. Ja tämä on mun mielestä ihan mahtava juttu, koska musta tuntuu, että eläinten tappo on monesti laissa vähän tämmöinen vähäpätöinen asia, että siitä saa korkeintaan ihan pienen sakon ja jonkun semmoisen, että joo, no, sä et saa nyt vähän aikaa pitää eläintä. Mutta tässä tapauksessa Babis sai 10 vuotta vankeutta ja 20 000 euron sakot tämän perheen koiran taposta, mikä on ihan mahtavaa. Hyvä Kreikka. Ja sitten näiden päällisiksi Babis sai vielä 11 vuotta ja 6 kuukautta viranomaisten harhauttamisesta ja valheellisesta todistuksesta. Eli hän siis mätänee vankilassa aika pitkään. Mä voisin vielä tähän loppuun mainita, että Babis on joutunut vankeutensa aikana muutaman tämmöisen pahoinpitelyyrityksen kohteeksi, kostona just siitä, että hän oli usuttanut poliisin georgialaisten ja albaanialaisten perään tutkinnan alussa. Nimittäin ihan silloin alussa niin poliisi oli tutkinut paikallisia rikollisjengejä, ja kun se georgialainen mies sit pidätettiin, niin kuin mä kerroin aikaisemmin, niin häntä oli oikeasti pahoinpidelty kuulustelujen yhteydessä niin 4 päivää putkeen. Ja tämän miehen vankilassa olleet tutut olivat sitten halunneet kostaa tämän georgialaismiehen kokeman vääryyden, mutta sitten jokainen tämmöinen kostoyritys niin oli pystytty estää ennen kuin Babisille oli käynyt mitään. Ja hänet on sitten siirretty tällaiseen korkean turvallisuusluokan vankilaan. Ilmeisesti tämän georgialaismiehen pahoinpitelyyn syyllistyneet poliisitkin oli saaneet jonkunlaisia sanktioita, mutta mun mielestä he ei menettänyt virkaa, vaan saivat vain jonkun tämmöisen viranalennuksen. Mutta eli tämmöinen lyhkäinen keissi tähän hätään tänään. Ja jos mä jotain voisin sanoa tästä tapauksesta, niin ensinnäkin mulla tuli tästä mieleen tämä Shannon Watson ja hänen tyttärien murhatapaus. Eli se oli just se tapaus, missä perheen isä tappoi vaimonsa ja lapsensa aloittaakseen uuden elämän toisen naisen kanssa. Ja toki tässä on niinku eroja siinä, että tämä motiivi oli tässä eri. Että mä luulen, että Babis oli tappanut Carolinen sen takia, että Caroline oli päättänyt jättää hänet. Mutta se, että minkä takia mulla tuli tämä Chris Watts tästä mieleen, oli se, että jäätyään kiinni, niin hän yritti mustamaalata Shannonia. Niin musta tuntuu, että Babis teki tässä tapauksessa vähän samoin, että heti kun hän oli jäänyt kiinni, niin sitten hän yritti kertoa kaikille, että Caroline oli huono äiti ja oli kohdellut heidän lastaan kaltoin, että hänellä ei ollut muita vaihtoehtoja. Hän itse ei nähnyt siinä mitään kyseenalaista, että hän oli murhannut tämän lapsen äidin ja oli sen jälkeen asettanut tämän 11-kuukautisen vauvan tämän kuolleen äitinsä päälle ties kuinka kauaksi aikaa. Niin hänen mielestään oli ihan ok juttu.
kertoo tämmöisestä jonkunasteisesta tunnekylmyydestä kyllä. Mutta ei mulla oikeastaan tähän loppuun ole muuta kuin, että kiitos kun katsoit taas tämän mun videon. Tykkää siitä, jos sä jaksat tykätä siitä. Ja me nähdään sitten taas ensi videolla, mikä on luultavasti sitten tämmöinen ansorikosuutisvideo. Mutta nähdään sitten. Moi!